Mikä on VPN ja miten se toimii? Kaikki selviää tästä videosta. VPN tarkoittaa virtuaalista yksityisverkkoa. Se on työkalu, joka salaa internetliikenteesi ja piilottaa IP-osoitteesi ja virtuaalisen sijaintisi. Mihin VPN:ää käytetään? Virtuaalinen yksityisverkko parantaa merkittävästi yksityisyyttäsi ja turvaasi verkossa. Salauksen ansiosta kolmannet osapuolet eivät voi vakoilla toimintaasi verkossa. Edes internetpalveluiden tarjoajasi ei näe, mitä teet verkossa. VPN:n avulla voit myös ohittaa nettisensuurin. Kaikki verkkoliikenteesi reititetään etäpalvelimen kautta, joten voit käyttää maassasi estettyjä verkkosivustoja. Tarvitset ylimääräisen suojaustason, kun olet verkossa. Kaikki verkkosivustot eivät käytä HTTPS:ää, suojattua yhteysprotokollaa, jossa S tarkoittaa suojausta. Jos vierailet verkkosivustolla ilman HTTPS:ää, verkkorikolliset tai muut kolmannet osapuolet voivat varastaa lähettämäsi tai vastaanottamasi tiedot. Suojaamattomat sovellukset vuotavat myös tietojasi, mutta mistä tiedät, onko käyttämäsi sovellus turvallinen? Et mistään. Sovellukset ovat kuin mustia laatikoita, ja voimme vain arvailla, noudattavatko ne parhaita verkkoturvallisuuskäytäntöjä. Koska VPN salaa kaiken internetliikenteesi, sinun ei tarvitse huolehtia turvattomista verkkosivustoista tai sovelluksista. Tämä ylimääräinen salauskerros varmistaa, että verkkotietosi ovat turvassa. Samoin VPN:n ansiosta voi pysyä kotona, ainakin virtuaalisesti, myös matkoilla. Et menetä suosikkisisältöäsi ulkomailla. Julkinen Wi-Fi on luonnostaan turvaton. Jos vietät paljon aikaa julkisissa hotspoteissa, hotelleissa, lentokentillä tai kahviloissa, VPN-suojaus on välttämätöntä. Ilman sitä verkkorikollinen voi käyttää monia tapoja internetliikenteesi vakoiluun, tietojesi varastamiseen tai haittaohjelmien tartuttamiseen laitteeseesi. Kun olet julkisessa Wi-Fi-verkossa, VPN:n on oltava aina päällä. Kuka voi käyttää VPN-palveluja? Lyhyt vastaus, kuka tahansa. Freelancer yrittää olla läikyttämättä latteansa läppärilleen. Pelaaja välttää kaistan leveyden rajoitusta. Matkustaja, joka nauttii suosikkisisällöstään tien päällä. VPN on Sveitsin armeijan linkkuveitsi. Voit käyttää sitä tarpeidesi mukaan. Olitpa sitten opiskelija, joka yrittää selviytyä kohtuuttomista Wi-Fi-rajoituksista koulussa, tai yrityksen omistaja, joka haluaa suojata arkaluonteiset työtiedot, PS. Kun työskentelet etänä, käytä aina VPN:ää. Yritystiedot ovat liian arkaluontoisia lähetettäväksi ja vastaanotettavaksi ilman ylimääräistä suojaustasoa. Tai ehkä olet toimittaja, joka työskentelee autokraattisen hallinnon alla. Ilman VPN-suojausta vapautesi tai jopa henkesi voi olla vaarassa. VPN:n idea on todella yksinkertainen. Kaikki ansaitsevat turvallisen ja rajoittamattoman internetin. Salaamalla verkkoliikenteesi ja piilottamalla IP-osoitteesi VPN tekee siitä totta. Mikä on IP-osoite? IP tai internetin protokollaosoite on numerosarja, joka tunnistaa laitteen, kun muodostat yhteyden internettiin. Ilman sitä laitteet ja palvelimet eivät voi vaihtaa tietoja keskenään. Kaikilla laitteillasi on paikallinen IP-osoite. Kun ne muodostavat yhteyden internettiin, reititin määrittää niille julkisen IP-osoitteen. Jokainen vierailemasi sivusto voi nähdä tämän julkisen IP-osoitteen ja fyysisen sijaintisi. Lisäksi verkkovakoojat voivat etsiä tiettyyn IP-osoitteeseen liittyvää verkkotoimintaa. IP-osoitteesi, sijaintisi ja verkkotoimintasi ovat tärkeitä tietoja jollekulle, joka vakoilee sinua ja yrittää luoda yksityiskohtaisen profiilin. Kun käytät VPN:ää, muodostat ensin yhteyden VPN-etäpalvelimeen, jolloin näyttää siltä, että selaat toisesta paikasta, jolla on eri IP-osoite. Toimintaasi verkossa ei voida jäljittää sinun IP-osoitteesi kautta. Kuinka VPN toimii? Kun muodostat yhteyden VPN:ään, se luo salatun tunnelin, joka suojaa dataa, joka kulkee sinun ja VPN-palvelimen välillä. Jotta jokainen datapaketti pysyy suojattuna, VPN käärii sen ulkoiseen pakettiin, joka sitten salataan kapseloinnin avulla.
Tietosi pysyvät turvassa siirron aikana. Kun se saapuu palvelimelle, ulompipaketti puretaan. VPN-protokolla on avain VPN-teknologiaan. Se on joukko salausstandardeja, joita käytetään luomaan suojattu yhteys kahden laitteen välille. VPN-palveluntarjoajat tukevat yleensä paria tällaista protokollaa. Suurin osa maailman VPN-tarjoajista käyttää suosituinta niistä OpenVPN:ää. Se on erittäin muunneltava ja tarjoaa myös hyvän tasapainon nopeuden ja turvallisuuden välillä, koska voit käyttää sitä sekä TCP- että UDP-porteissa. Internet Key Exchange versio 2 on tunnelointiprotokolla, joka on yleensä yhdistetty IPsekiin salausta varten. Se mukautuu hyvin verkon muutoksiin, joten se on erinomainen valinta puhelinkäyttäjille, jotka vaihtavat usein Wi-Fi-yhteyden ja matkapuhelinyhteyden välillä. NordVPN on myös ottanut käyttöön uuden sukupolven VPN-tunneliratkaisun. Se on NordLynx, joka on rakennettu WireGuardin ympärille ja on nopein olemassa oleva tunnelointiprotokolla. WireGuard on mielettömän nopea ja kevyt. Se koostuu vain 4000 koodirivistä. Vähemmän koodia tarkoittaa vähemmän tilaa virheille. Se on helppo ottaa käyttöön, tarkistaa ja korjata. NordLynx tarjoaa suuremman nopeuden ja turvallisuuden, ja se toimii kuin unelma. NordVPN. Verkkoturva alkaa yhdellä napsautuksella.